Moro! Moris! Ollaan mennä uimaan. Tuttuun tapaan. On niin lämmin. Täytyy pulahtaa. Ollaan tässä nyt varmaan viimeiset 10 videossa, niin varmaan 8 videossa käyty uimassa. Koska miksei? Miksei? Jaha, äijä siinä munasillaan heiluskeli. En mä nyt enää ole. Heiluskeli täskin vähän. Olit munasillaan. Että vähän näin sun lersissä. Onks meillä mitään juotavaa mukaan? Ei. Miks sulla on jano? Koska on kuuma, aivan. What? Kuulemma pitää heittää leipää. No tolla ei kyllä leipää heitetä. Tää on tasainen pohja. Selvä. Wow. Tiputit maahan. Siis... No, no niin! 4. Okei. Okay. Hävittää. Pitääkö vetää paremmaksi vai? Anna mennä. Vaan vakuva. Onko? Tarvii hyvän kiveksen. Hyvän minkä? Kiveksen. Kiveksen. Anna nyt sitä pohja. No en mäkään hirveesti sitä ettin. No ei, mutta sä löysit sen. Noni. Siitä niin. Api. Toi ensimmäinen oli aika pitkä. 2. Tääkki kamera päälle. Täältä tapahtuu jotain kuolettu kontenttia. Heitä se. Heitä leipää sille. Ai vittu, tulee silmää. Oikein. Siis tää on viereen, lensi joku kivi. Tää on silmä. Tää taas sairaan. Ai helvetti. Kuti. Nasahti toho. Trenna. Joo. Tää on, tässä on tämmönen vanha puu. 90-luvulta. Ja voitte tulla kattoo tästä lähempää. Tää on tällaista mustaa. Mustaa, niin se on tullut tosta ku... Tänä kesänä on ollut niin kuuma, niin aurinko on polttanut sitä. Niin se tai sit jengi on grillannut sen päälle. Se voi tietty olla sit niinkin. Mennään suimaan. Tää tää uimaa. Okei. Okay. Tää on rauta, tää kaatuu. Nyt ihan painottaa. Mies se ei tässä. Ei helvetissä. Todella. Saatana. Oh, kivi perseelle. Ai, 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 ai. Osu kivi perseelle. Oh, ai helvetti. ei oo ihan hiekkapohja siinä. Missä on hiekka siinä kamerassa? Uima, mulla oli etänä kädessä, mä haluaisin näyttää sen teille. Miks oli etänä kädessä? Otin se tosta uimasta. No selässä on joku jälki. No niin, moro. Moi. Uintisessio tehty, nyt me mennään Ikeen. Me tuossa pari tuntia istuttiin tässä nyt yhteensä, tehtiin vähän töitä ja sitten toi äijä päätti vielä kerran mennä. Ettei mainokset lähde. Munasilla. Älä kuva, ettei mainokset lähde. Että no ei siihen muutenkaan nyt niin paljon rahaa tuu, että onks se nyt niin väliä. Ennen kuin mennään Ikeaan, niin käydään verkkokaupan kautta hakemassa mansikkafanttaa. On ihan törkeen hyvä. Ne, jotka seuraa mua Snapissa, on tiennytkin tän jo, että verkkokaupasta saa mansikkafanttaa, mistään muualta ei saa. Sitä, että mansikkafantta maistuu mansikalta. Ja se on fantaa. Verkkokauppa. Tossa on mun kavereita. Dinoi. Ensimmäinen kerta, kun mä käyn Raisen verkkokaupassa. Limu. Tässä on viileä. Hiton kuuma. Ota mulle mansikka. Ylhäältä. Coca-Cola lime, mansikkafantta, ananasfantta, marjafantta. Testissä. Niin, siinä lukee kyllä berry, mut siis se on mustikkafanta. Nice. Joo, otetaan tämmönenkin. Mitä ne on? Habanero sipsi. On vähän kuuma, kato, pistetään vähän tuuletusta päälle. Tuuletusta vähän huutaa vähän tää meidän tuuletti. On enää vähän hiki. Verkkokaupassa oli erittäin lämmin. Otettiin näitä juomia, mennään tonne Ikean pihaan nyt sit. Kuvamma. Oho. Mitä? Ei mitään. Mitä kaatu? Ei mitään. Jaa. Paru v***u! Kaikki tän valuma yli. Sasi mä valu mun syli. Oho. Oho. Prank! It's a prank, bro. Okei. Okay. Coca-Cola lime. Mies se on? Coca-Cola lime. Se on Coca-Cola lime. Ja korkkaa nysse. Nysse. Tiedätkö mikä on nysse? Aha.
Se on vissiin jano. No tänne. Aika hyvä. Jos nyt aivan rehellisiä ollaan, niin mä en huomaa, että tässä mitään muuta eroa normikokikseen. Mitä? Aivan selkeä lime. Okei, tossa alussa ihan vähän. Lopussa? Alussa ei maistu muuta kuin lämmin hiilihappo. Voi olla, että mulla on makuaisti vähän. Niin onkin. Ihan selkeästi ihan päin vittua. Mikä se oli? Et kertonut. Fanta, Berry, Maria. Eli mustikka Fanta. Tämä maistuu varmaan aivan kauhealta. Ja ok. Mustikka maistuu. Tämä vähän maistuu semmoiselta sekamarjamehulta, missä on hiilihappoa. No mut semmonenhan tää onkin. Siinä kyllä sanotaan Berry. Niin aivan. Niin, että siinä on monta marjaa. Tää nyt ei kauhean testi oo siinä mielessä. Tää sitten. Joo. Eli siis, tää on siis Pineapple Fanta. Ei tapaa, tää maistuu vaan. No ehkä tää on tarkoituskin, että maistuu sit Pineapple Fanta. En tykkää Pineapples. Strawberry Fanta. Ennestään tuttu herkku. Mansikka. On se pienempi. Yhtä hyvää kuin ennenkin. Tää on kyllä uskomattoman hyvä. Mennäks ikään? Ei menty vielä. Jätin juomaan näitä sokerita. Vittu, naurat siinä. Mun silmä ottanut kovii. Äsken ku... Silmä ottanut kovii? No on vittu. Äsken otettiin off-kameraa, niin ruikkasin tätä limekokista mun silmää kirvelää ja Robe heitti kivellä tänään ja... Aa, mä heitin kivellä. No sä heitit sun painoisen kivesi ja siitä lähti semmonen nyrkin kokonaan kikkara mun silmään. Niin... Eli mä heitin tuo kiveen. No sun kautta kimpas. Aa, mun kautta. Nice. Aha. Löydettiin mitä haluttiin. Tommonen. Näitä oli tarkoitus ostaa vähän lisää, mutta tota... Otettiin yksi. Tää oli viimeinen. Okei. Okay. F. Niinku... Faro. Käytiin nappaa noita sipsuja siitä verkkokaupasta. Ei mitään haju, mitä nää on. Jotain habanero chili sipsuja. Testataan näitäkin. Oot valmis? Haipee? Herran jumala! Oho. Oho! Tässä on vähän potkua. Toi... Oho! Mä söin vaan yhden. Mitenkö... Joo. Nää siis ihan hyviä. Hyviä, mutta vähän ehkä liian tulisia. No ei nyt liian tulisia. Joo. Ei kiitos, onnenpä. Joo, tota... On nimittäin vähän poltta. Olen vähän ilmastointiin. Potki joku denssi yläpellis. En mä kiinnosta. Nää on näin, jos mä haluun. Näin. Hei, tota... Just sä. Jos sä oot tässä vaiheessa video kattomas vielä, niin... Mä tiedän, että sä... Just. Tai et ehkä sä, mut joku toinen. Eli sä. Sä oot tilannut meidän kanava. Toivottavasti tehdä sille. Tiedät, että joka toinen teistä ei ole tilannut tätä. Meillä on hyvä meininki. Voisi olla teillekin, kun otatte näitä videoita. Heitä tilausnappulla pohjaa, jos meidän kontentti viihdyttää. Ota tosta linkki alhaalta Roadtrip 2018 soittolistaa. Se on nyt tehty. Ja me haippaa vanhoja Roadtrip-videoita kanssa. Tästä älä mene se huvita. Mut tilaa kanava silti, tai mä tuun sun kotiin. Kaikki haluat, että tuut niiden kotiin, joten... Kuka haluaa, että tuu niiden kotiin vasarakennassa? Holy shit, boss! Tilaa kanava!